Miesten salipädiliigan ottelu SPV Indians päättyi SPV voittoon maaliin 8-4 paikalla. Indiansin parhaana palkittu Lauri Westerholm ja kotijoukkojen pelaajista Jari Hankkio ja Indiansin valmennuksesta Stefan Korhonen ja kotijoukkoilta Tommy Koponen. Lauri, oliko tässä vähän samanlainen tarina kuin nyt teidän viime otteluissa, että tavallaan mukana pelissä ja ei vain aivan riittänyt sitten loppuun asti? No joo, muuten sama tarina, että ei ole riittänyt oikein, mutta tänään saatiin hyvä startti toisin kuin aikaisempiin peleihin, että en tiedä. Taas ei se auta, että on enemmän paikkoja tai päästään paikoille, niin sitten vaan pitää tehdä maalit. Pari ekaa tehtiin, sitten oli seuraavaksi taas paikka tehdä maali, ei tehty, kaveri teki samassa vaihdossa. Seuraavassa vaihdossa sama juttu, 4-0, 2-2, siinä oli vissi ero. Sitten peli meni, miten meni. Ei sille voi mitään. Mites tuossa lopussa sitten aika paljon kuormitettiin tietysti tiettyjä pelaajia, mikä nyt on tuossa tilanteessa aivan odotettavaakin. Painoko jaloissa kuinka paljon? Ei, kyllä on treenattu hyvin kesää. Kyllä jaksaa painaa ihan. Alkukausi vedettiin kahdella pakkiparilla, nyt vedetään kolmella pakkiparilla, että ei ole mikään ongelma. Selvä. Onko Laurilta kysyttävää? Ei mitään, kiitoksia. Otetaan sitten Jari. Saitte kaivettua riittävän voiton siitä. Välillä oli peli ehkä vähän, näytti pikkusen ehkä sekavaakin. Tuntuuko se kentällä siltä? No joo, varsinkin meidän kentällä oli vähän sellaista flipperiä ehkä liikaa, että suurimmat ongelmat siinä sekavuudessa oli selkeästi meillä. Mun viisikolla, että haluttiin pelata pallolla fiksusti, mutta siinä on minä ja Mikko ainakin semmosia vähän riskialttiita pelaajia välillä ton pallon kanssa, että siinä saattaa syntyä sitä flipperiä, kun ei ole keskittyminen kunnossa, ja tänään sitä tuli kyllä aivan liikaa, ja sen takia sitten kolme taitti ottaa omiin meidän kenttään, että se ei oikein hyvä ole. No näyttää nyt kuitenkin siltä, vaikka nyt tietysti erillisottelussa eräviikinkejä vastaan niukka tappio, mutta rutiinitaso alkaa olla nyt ehkä sellaista luokkaa, että niitä voittoja tulee sitäkin kautta. No joo, kyllä se on tuntunutkin siltä, että hyvä se näyttää siltä, että siinä on aika fiksusti pystytään suurimmaksi osakseen pelaa sillä pallolla ja yrittää luoda sitä kautta niitä paikkoja, että ehkä ennen ollaan oltu pikkasen hätäisempiä sen pallonkaan, mitä tällä kaudella, että se on ollut ainakin tosi tervetullut muutos, että hyvältä tuntuu. Selvä, onko kysyttävää Jarilta? Päästetään pelaajat loppuverryttelyyn. Stefan, mitäs ajatuksia sulla näin aika nopeasti pelin jälkeen? No pettynyt fiilis. Tuosta äkkiseltä on sellainen fiilis, että oli kauden huonoin peli meiltä. Tuli taas niitä ratkaisevia virheitä, mistä kaveri pääsi rokottaa, ja itse ei käytetty omia paikkoja, niin tulos on toi. Mitä asioita erätauoilla viestitit pelaajille? No kyllä siinä pyrittiin olemaan rohkea sen pallon kanssa. Pyrittiin hakemaan niitä hyökkäyksiä mahdollisimman nopeasti sitä palloa. Ja kyllä siinä joutui muistuttelemaan siitä puolustusasenteesta, että saman tien se pakka tiiviiksi, jos se pallo menetetään. Että vähän tuli sellaista, että hyökkäyspää kautta pelattiin niitä puolustustilanteita, niin se näkyy sitten taulun. Niin, vähän tuossa juteltiin ennen pelin alkuakin ja sanoit, että pitää pystyä enemmän maaleja tekemään. Tänään teitte 4 ja se ei kovin usein välttämättä riitä. No joo. Omiin menee tällä hetkellä liikaa ja ei pystytä tekemään kuin se 3-4 maalia per peli, niin ei se yleensä ei riitä tällä tasolla. Siihen pitää tuon tauon aikana keksiä lääkkeet ja harjoitella niin hyvin, että ensi pelissä se on toisinpäin. Selvä. Onko kysyttävää? Okei, kiitoksia. Otetaan sitten Tommy ja onnittelut voitosta ja 2 pisteestä. Kiitos. Onko sulla jotain lisättävää tähän? Mitä ajatuksia? No, tämä oli meille todella iso voitto. Että kyllä mä kesästä asti niin tätä ehkä eniten on tätä peliä sillä tietyllä tavalla odottanut ja niin kuin haasteena, että ei viime kaudella pysty inkkareita voittaa ja se on ollut meidän liigataipaleella ylivoimaisesti hankali joukkue meille.
meille niin nämä viimeiset vuodet. Että oikeastaan siitä asti, kun liigaan tuli, että taitaa olla paras voitto parilla maalilla jostakin pari vuoden takaa. Että ollut sellainen joukko, joka on osannut pelata meitä vastaan ja pelaa hyvin systemaattisesti kuitenkin sitä omaa peliä ja osittain haastaa sellaisen pelin, joka meille ollaan vähän vaikeita, niin oli meille niin kuin tosi iso voitto. Ja sitten pelin sisältä vielä se, että toi meidän kolmoskenttä, joka on tässä alkukaudesta on ollut välillä vähän vaikeuksissa, niin tänään ei yhtään omia ja tekivät ainakin pari maalia. Et heillä oli tulivat pallolla vaihtoa läpi peliä, että oli ehdottomasti meidän parasta osaamista tänään, vaikka ei nyt aivan eniten tehoja tullutkaan. Mutta jos tuommoista alkaa niin peli olla heillä, niin siinä on niin malli muillekin, miten tätä pitäisi enemmänkin pelata. Ja tietysti yhtenä vielä pitää mainita tuolta Autio Janne, joka eilen oli aamukana pelaa tuolla Helsingissä ja tuli junalla välissä tänne ja pelasi tuossa Veikkolan Matiaksen paikalla, kun Matias oli kuumessa, niin hienoa pelaamista 97 syntynyt kaveri, että ei nyt aivan kuitenkaan niitä liigapelejä niin paljon ole vyöllään, niin hienosti paikassa siinä. Joo, tuo on helppo allekirjoittaa. Tuossa Mikko Helasen kanssa selostettiin nettiin, niin mainittiin, taisi olla toinen erä tästä kolmannen erän pallollista pelaamista, pitkiäkin hyökkäyksiä välillä pallolla, ja se oli niin kuin aika lailla erinäköistä, mitä on ollut tähän asti. Kyllä, ja se toisessa erässä niin kuin sillä ihan viimeisiä vaihtoja lukuottamatta, niin se oli jo enemmän sitä, ja mä oletin, että me olisi pystytty vielä paremmin sitä loppua kohden niin kuin vielä jatkaa, mutta kolmannessa tuli sitten, niin kuin tässä on todettu, niin vähän semmoista sekavuutta, ja menetettiin se pallo. Lähettiin liian innokkaasti siinä aina vaihdon loppupallo vielä koittaa yhtä tilannetta ja sitten se oli vastustajalla, että se heille antaa siinä vaiheessa, niin yleensä sitten taas puolustetaan aika pitkään, että sellaistahan se kolmas erä sitten oli. Selvä, kiitoksia. Onko? Näin on, hyvä, kiitos. Näin, ei muuta kuin molemmille joukkueille tsemppiä jatkoa ja inkkareille turvallista kotimatkaa. Kyllä. Kiitos.